Kyllä täällä vaan kuulkaa on aika pimeetä ja koleeta jo näin loppusyksystä, eli kattokaa mikä keli, aika makeeta. Siis kello on kohta 8:30 ja täällä on silti vielä tosi hämärää ja tänään onkin itse asiassa yksi spesiaali vieras tulossa käymään täällä möksällä, niin saadaan kuvattua aika hyvää kontenttia toivottavasti. Katsotaan mihinkä tää keli tästä lähtee rakentuun, eli nyt on vähän mielenkiintoista vielä, mutta ehkä ei välttämättä saada, että yöllä on tullut vettä, mutta nyt ei tuu enää. Mutta sitä ennen mun täytyy käydä tuossa paikallisella kylällä vähän kaupassa hakea itselleni ruokaa, ehkä kaverillekin, en tiedä. Ja sit sen jälkeen pitäisi vielä käydä hakemassa yksi iso paketti. Eli mulle tuli taas postista viestiä, että hei nyt äkkiä tuus hakemaan, että meillä on täällä kuulkaa sulle sellaista herkkupakettia, että nyt kannattaa hakea, mitä ihmettä. Time for service, juu nyt ei aleta huoltamaan saappia. Ja niin kuin videolta huomaatte, täällä on oikeasti aika hämärää, eli kyllä se talvi on oikeasti tulossa, että jos sitä lunta ei tuu, niin pimeetä tulee ainakin, ja vettä tuli koko yön viime yönä taivaalta, eli tää on vähän tämmöstä. Nyt lähdetään käymään siellä postissa, haetaan sieltä jättipakettia. Ja sit täytyy varmaan tulla tänne ja hakea tosta talot pari mopedia tänne. Ja sitten aletaan kuvailemaan kontenttia. Toinen videoiden tekemään, en tiedä paljastaks mä sitä vielä vai onko se jo paljastunut, kun te näette tämän pätkän. Mutta siis, että on ihan hieno semmonen collab-video tulossa. Eli aika vähän tulee tehtyä muiden niinku sisällöntuottajien tai videoiden tekijöiden kanssa videoita, mutta tällä kertaa olisi tarkoitus tehdä asiaa muutosta. Eli se on ihan hauska tehdä aina välillä muidenkin kanssa videoita, ettei tule aina vaan itse höylötettyä yksinään aamulla näille videoille. No mitä mä nyt just oon tekemässä, ei ota kantaa sen enempää. Mutta mä lähden tästä hakemaan sitä pakettia, katsotaan vähän siitä ainakin päällisin puoli, että mistä se lähetys olisi tulossa ja en mä tiedä, mitä mä sitten, käykö mä hakemaan pari mopoa tohon möksälle vielä kuvauksia varten vai mitä me tehdään. Mutta se selviää kyllä sitten, eli palaatkaamme asiaan. Tällaista kuulkaas, jälleen kerran ollaan kylällä ja posti jääkin jo tonne taakse. Eli tällainen jännä paketti sieltä tuli, aika tiivis nippu. Mä odotin, että se olisi ollut vähän isompi, mutta kyllä mä uskon, että tonkin sisältö on aika makea. Eli lähettää jo jälleen kerran tuttua turvallisempi, eli se on nyt tossa väärinpäin, mutta yliasentajan tarra tässä ainakin on. Eli voitte vähän veikata, mitä toi sisältää. Mut hei, nyt seuraavaksi täytyy lähteä takaisin sinne mökille. Mä kävin ruokakaupasta ja hakemaan vähän safkaa. Ja nyt täytyy mennä sinne mökille tosiaankin ja laittaa pari mopoa valmiiksi, kun sinne tulee vieraileva tähti kuvailemaan. Niin katsotaan, mitä saadaan aikaan. Palataan kohta asiaan. Selvisin tänne mökin maisemia ja tulin hakemaan ensimmäistä esittelymopoa tonne möksälle. Eli PV oli jo vähän niinku talviunilla, mutta se tuli kaivettua sieltä esiin. Se on aika lailla laakin peli. Okei, täytyy ehkä 5 kertaa polkasta, mutta lähti kuitenkin suhteellisen hyvin käyntiin. Ja käyhän näitä sitten työkäyntiä, bensaa on sen verran tankissa, että kyllä sillä voi nyt tämän päivän ainakin rälläillä. Täytyy vaan olla varovainen, kun täällä on niin mutainen keli, koska täällä on vähän toistaiseksi huonot pesumahdollisuudet. Niin mä en tiedä, miten saa mopoa putsattua, mutta mä haen tosta pajalta vaan kypärää ja ajelen tämän mopon möksälle ja katsellaan sitten, että täytyisikö käy vielä se toinen Suzuki tuolta, mutta katsotaan mitä käy. Suzuki PV tuo tänne mökille ja nyt tulikin vähän kiire, eli tarkoitus oli kävellä uudestaan tuohon kilometrin päähän talolle ja hakea sieltä menopeli, mutta se vieraileva tähti onkin jo niin lähellä tätä paikkaa, että mä lyön tästä vaan tän pakun tulille, niin mä ajan tän pakun vaan tuohon talolle, jätän sen siihen parkkiin ja kypärä on tossa mukana, niin mä heitän sitten vaan sen kypärän päähän. Tai siis joo, se tottakai pitäisi olla ajaa, jos se on mukana, aina turvallisuus ensin. Mut siis otan sieltä vaan sen mopon Suzuki TS, eli Tessun, ajan sen tähän möksälle ja käydään vähän Suzukeilla ajamassa. Eli mä mietin alus laittaa niinku YSF minicrossin kuntoon, mut siinä tulikin vähän ongelmia niiden holkkien kanssa ja takavanne tai takarengas oli puhki, kun oli tarvitsi laittaa ne endurovanteet siihen. Palaillaan kohta asiaan. Mä lähden tästä kohta, kun tuulilasi vähän selkeenee, niin lähden hakemaan sitä Tessua tähän möksälle ja katsotaan sitten, mitä sen jälkeen tehdään. Ja selvisin taas tänne talolle ja tässä olisi kuulkaas tää toinen kandidaatti eli Suzuki TS. Tää on vähän harmi, kun mä oon joskus kaatunut, niin toi meni vähän solmuun, huomasin äsken. Ja sit täällä tää toinen tuunin vilkku alkaa pikkuhiljaa ilmeisesti halkeen vai? Ei sen kuuluu olla itseasiassa tommonen, ei mitään hätää sittenkään. Eli mä ajelen tänkin mopedin nyt vaan sinne mökille ja sen jälkeen pitäisi tulla Jyväskylästä semmonen Toyota Celicalla ajeleva henkilö. Voitte arvata jo kuka on kyseessä ja sit on tarkoitus kuvata pari mopovideoa molempien kanaville, niin ne tulee sitten ihan sinne ykköskanaville varmasti. Voitte vaan arvailla, että kuka sieltä on tulossa käymään ja minkälaista videoa ollaan tekemässä. Eli nämä mopedit liittyy aika vahvasti aiheeseen, mutta kenties siinä on kaikkea muutakin hassuhauskaa meininkiä siinä videolla. Eli mä kuskaan tästä Suzuki Tessu vielä kans tonne möksälle ja sitten mä löysin tämän videon purkki. Eli tällä tavalla lähti tää Juhiksen aamu käyntiin ja seuraavaksi lähdetään sitten kuvailemaan toisen sisällöntuottajan kanssa ja katsotaan mitä saadaan aikaa. Näin kuvia, näin tunnemiin. Kiitti, hei.